niin, aloitellaan. Tervetuloa ottelun lehdistötilaisuuteen. Otetaan pelaajista. Onkin molemmat maalivahdit paikalla. Oulun Juhani Pennanen. Miten näin ottelun eka jakso? Oli vähän niin kuin Kotkan. Rankkarikin siitä sitten, missä sitten ette lamaantunut ja taisitte vaan sisuntua, kun toiselle jakson tuli paljon paremmin. Kyllä joo, ja meillä on ollut aiemmissakin peleissä ensimmäiset puolet pikkusen heikompia, mutta tämä oli toki niinkö tason nosto aiempiin peleihin. Kuitenkin saatiin luotua maalipaikkoja ihan hyvin. Esimerkiksi rankkari, mistä olisi voitu tehdä, mutta kollega tuossa pääsi pelaamaan loistavaa ottelua, että piti oman joukkueen mukana pelissä. Sitten onneksi toisella puolella sitten suomattiin vaan paikosta palan maaliin, että saatiin jo tulosta ja tultiin oikein. Näin, kotijoukkue Antto Lepola. Tosiaan hieno rankkari torjunta ja pelastus siinä ekan jakson loppuhetkillä. Toisella jaksolla sitten maaleille ei tuntunut vaan mitään. Niin, tarkoitan, miten vaihtui. Taisi olla päästä siinä ekassa puntatuun laikasta läpi ja sitten sillä ei vähän mikä päätös maaleille tulevaksi. Ja toinen tässä on vantaa keskiyksiä pippäisi jatkamaan hieman maaleille. Eka puoli aika, me oltiin ihan ok, ei me oltu parhaalla tasolla, mitä meidän potentiaali on. Mut tarpeeksi hyvä, että meidän saatiin luota paljon maalipaikkoja. Oltaisiin voitu ehkä saada toinen maali. Juhani pääsi aika helpoon loppujen lopuksi tänään. Ettei saatu ihan maalipaikkoja väliin laukaksi. Sitten toisen pojan tultiin. Ehkä se tullut kopista näkyä tarpeeksi aggressiivisesti. Oulu tuli tosi hyvästi mukaan. Ei saatu ratkaistu sitä. He vaihto vähän systeemiä ja pystyttiin. Ei pystytty ratkaisemaan, sai momentumin päältä ja teki kaksi nyt. Mut taas te jatko. Juuri näin. Kysymyksiä pelaajille? Mulla ei ole. Kiitos. Mennään valmentajiin. Oulu, Jyrki Ahola. Tosiaan rankkarin missaaminen ei lamaannuttanut teitä, vaan päinvastoin näytti sisunnuttavaa. Toisella jaksolla nähtiin ihan erilainen Oulu. Niin, se on nyt on ollut meillä trendi tässä, niin kuin Juhani sanoi, että muutama peli ollaan jo niin kuin, ollaan tavallaan ns. Hävitty jo yliajallakin niitä pelejä tai menetetty pisteitä. Että tässä on viittä viimeistä ja nyt tietysti kova peliruuhka, niin kyllä tämä palautuminen varmaan uskoo meidän tekemiseen. Että on ollut vähän ongelmia käynnistymisvaikutuksia peleissä, mutta niin tänään se oli vähän parempaa ja sitten kun sanoit, että lamaannuttiko se meitä, kyllä mä mietin, kun mä kävelin pukukopissa tuohon vaihtopenkille, että kukaan ei puhu suurin piirtein pukukopissa yhtään mitään, että mitäkään tästä seuraa, mutta kyllä me pelattiin toka jakso 25 minuuttia, niin me kyllä pelattiin tosi fantastisesti. Jos me tuolla jatketaan, niin voi olla, että vielä joku piste otetaan tässä sarjassa. Se oli hyvä, että kyllä Kotka oli vahva siinä ekalla jaksolla, tiedettiin, että me ei oikein päästä peliin kiinni. Hyvä näin. Ja vielä kommenttina noin maalivahdit yleensä, niillä on joku tommonen oma koaliittio tai joku salaliittoteoria, ne aina kehuu omiaan. Se on mielestäni ihan helvetin hieno juttu. Ja toki pitää myöntää, että kyllä molemmat maalivahdit pelastaneet tosi hyvä peli. Hyvä, syytää kotijoukkueen. Arko, tosiaan, kun kollega sanoi, ensimmäinen jakso hyvää ottelua, peliä hallintaa ja komea maalikin ja rankkari. Sitten toiselle jaksolle, niin tosiaan niin ei oikein saatu omaa peliä käyntiin ja ei oikein tilaita, kun on oikein missään vaiheessa. Näitkö samoin? No, suurin piirtein kyllä. Eka jakson, sanotaan näin, että eka minuutilla oli niillä muutama semmoista varastyökkäystä. Sitten saatiin oma peli hyvin käyntiin. Aika monta paikkaa oli kyllä semmoista so-so, että olisi voinut ehkä tuulita tehdä sieltä. Mutta loistava ankarin torjunta. Toka jakson 25 minuuttia oli vaikea. Meillä ei pystytty ratkaisemaan, miten me puolustamme niiden
pelisysteemi vastaan. Ja sitten kaksi maalia, boksin puolustaminen. Tätä vuonna meillä on aika hyvä. Hän on niin ei ollut siinä tasolla, mitä olisi Pinatorilla. Ja toisen maalin jälkeen saatiin taas vähän niin kuin enemmän pallon, mutta näin saatoin sitä liikaa vaikka tehty. Luotua. Jäätin kiinni yhtä laitaa ja ei vaihdettu päästä riittävän nopeasti. Että saataisiin luota ylivoima sieltä ja yritetty vaan siinä linjan välissä tunnetta, että ei ole ongelmisia. Näin, kysymyksiä valmentajille. No ei oikeastaan muuta kiinnostaa. Davan tilanne, onko millain palaamassa? Ehkä olla välissä. Sanan. Mulla ei muuta. Kiitos. Kiitoksia ja ei muuta.